Oletko kuullut, että onnistuneen muutoksen läpivieminen olisi koskaan ollut helppoa? Enpäs ole kuullut. Ihmiset väsyy muutokseen, asiakas monesti unohtuu siinä arjen kiireissä, resurssit painaa päälle, muutosvastarinta jyllää ja tavoitteetkin saattaa unohtua. Kenellä ne langat pysyisi käsissä? Me ollaan täällä auttamassa sinua pitämään langoista kiinni. Me yhdistämme palvelumuotoilun, muutosjohtamisen ja työyhteisövalmennuksen, jotta muutos ei jää suunnitelmaksi, vaan näkyy asiakkaan kokemuksessa, työn sujuvuudessa ja ihmisten toiminnassa. Mä oon Teija Mykrä Valmennustalon Virta Oy:stä. Muutokset tuo aina mukanaan oppimistarpeita ja toisinaan myös konflikteja. Me valmennetaan henkilöstön muutoskyvykkyyttä, laitetaan vuorovaikutustaidot ja yhteistyötaidot ajan tasalle. Minä olen Pia Innanen palvelumuotoilupalosta. Voin auttaa ihmisten osallistamisessa muutosprosesseissa, ideoinnissa, konseptoinnissa ja toimintamallien kuvaamisessa. Palvelumuotoilun menetelmimme autamme myös pitämään asiakkaiden ja työntekijöiden tarpeet mukana muutosprosesseissa. Tarja Karppinen Briljanteista. Voin auttaa sinua projektien ja muutosten johtamisessa. Kehitän prosesseja Lean-menetelmillä ja voin heittäytyä sitten tarvittaessa myös projektipäällikön rooliin. Muutokset voi olla tosi hankalia. Älä jää yksin niiden kanssa, vaan anna meidän auttaa. Varaa maksuton konsultaatio, niin jutellaan juuri teidän tarpeistanne ja katsotaan, miten me voitaisiin auttaa sinunkin organisaatiotasi.